No niin, tervetuloa haastellaan Makee makutestin parissa. Niin, että nyt on testissä niin tätä makuelämyksessä niin Red Bulli normi, Red Bulli ja sitten Red Bull Summer. Onko toinen aito Red Bulli parempaa mitä Summeri? Nyt onks tää ensimmäisen normi Red Bulli? Ihan 4/5 tää ois. Sitten tämä Summeri Red Bulli. Joku hedelmän maku tässä on niin. Pakko myöntää, tää on 5/5 tämä, niin maistuu hedelmälle. Niin. Niin. Pitääkö sitä lopetella, että niin Red Bulli on parempi vähän 4/5, tai Summeri on 5/5. Tää on varmaan siitä, että nähdään sitä ensi videossa ja niin siitä vielä ilmoittelen, että pahoittelen etten ole tehnyt videota vähän aikaa, koska ei ollut mitään aihetta mistä tehdä. Mutta nyt mä tein tämän videon pitkästä aikaa, varmaan 2 kuukautta varmaan viimeksi mä varmaan kuvasin, niin nyt mä tein tämän videon niin makutestin, niin se on sitä aikaa sitten heipä hei!